Korona tuli ja verkkonuorisotyö kukoisti hetken Discordissa. Mutta nyt heikko signaali näyttää olevan se, että Discord on katoamassa nuorisotyöstä. Ja kokeiltiin, että miten se lähti käyntiin ja oli semmoinen hetki, että siellä oli ihan paljonkin toimintaa, mutta jossain vaiheessa se on sitten lopahtanut siitä vähän. Ja Discord så har vi just startat någon plattform, men hur gick det? Eller har vi ju Café Albert och olika? Jo, nu tror jag det var ganska aktivt som under pandemin, då det var restriktioner, men att så fort att det släppt så vet jag om det är aktivt just nu. Ehkä se signaali Discordin katoamista on tietyllä alueella hieman vahvempi. Nuorisotyöntekijöiden mukaan yleinen syy on se, ettei nuoria enää kiinnosta Discord, ja he haluavat kohdata mieluummin kasvotusten. Mutta sitten taas kun niinku tilanne rupesi helpottaa, niin sitten myös oli huomattavissa, että nuorten määrä väheni siellä. Mm. Että myös nuorten tarve siihen kasvokkaan tapahtuvaan kohtaamiseen sitten taas lisääntyy. Discordin katoamisella voi olla merkittävä seuraus myös digitaalisen nuorisotyön tilastoissa. Kun ei ole tietynlaista verkkonuorisotyötä, tilastokaavakkeissa merkitään helposti, että emme tee enää diginuorisotyötä. Esimerkiksi Kauhajoella nuorisotyö on ilmoittanut, etteivät he tee diginuorisotyötä. Niin, omasta mielestä. niin. Joo, me ollaan ehkä ajateltu se niin, että kun me ollaan kuitenkin aikaisemmin tehty ihan niin kuin säännöllistä just niin kuin Netaria tai sekaisin chat-päivystystä tai just niin kuin säännöllistä niin kuin Discord-tilaa pidetty auki, niin nyt kun niitä ei oo, niin sitten tavallaan niinku, se on semmoinen niinku puute siinä sitten, mutta kyllähän me niinku paljon ollaan tuolla niinku digitaalisissa ympäristöissä niinku nuorten kanssa yhteydessä. Ja Kankaan päässä Discordin käyttämisen estää hieman synkempi syy. Sinne tuli semmoisia uhkailuja. Meillä oli ennen talvilomaviikkoa semmoinen Discordissa koulun kanssa yhteistyössä tehtävänä semmoinen, oliko se joku tietovisa, mihin sai osallistua. Ja sitä meidän Discord-linkkiä jaettiin koulussa nuorille, että he osallistuu siihen. Sitten muutama sankari halusi jakaa sitä linkkiä sitten ympäri Suomea. Sinne tuli aika ikäviä videoita ja aika ikävää tekstiä ja siitä tuli sitten ihan poliisijuttu. Sitten tutkinnan ajaksi jouduttiin sulkemaan se kanava ja mutta koska sana leviää nopeasti, niin sinne alkoi tulemaan ihan hirveästi lisää ihmisiä koko ajan, niin sitten poliisin kanssa tultiin siihen tulokseen, että me ei varmaan avata sitä enää.